huomenta, Murmeli. Kello on 9.00. Ota relaksantit. Mä voisin kahata Aston Martinilla tai rakastella Chewbaccaa Millennium Falconessa, mutta mä vaan juoksen tälle paikasta A paikkaan. Onko sä päässyt jo liikkeelle? Joo, rollattorilla mä täällä kolistelen. Ehditäänköhän me näkee ennen kuin jompikumpi meistä kuolee? Mulla on suunnitelma. Mä tuun sun luo. Oot sä tosissas? Mä en oo koskaan ollut näin tosissa. No niin, vammanen. Sit sä annat meille pankkikortin tunnukset ja sit sä pääset menemään. Sä oot kyllä ihan hauska jätkä. Niin kuin vammaiseksi. No niin, vammaiseksi. Mä ehdotan nyt jotain, mikä voisi muuttaa sun unet aika kosteiksi. Katso, Titanic. Sirpa Sampo!